Joo, niin, mieto pepperoni. Mä oon viikossa syönyt noita 3 kohtaa, että vähän kun on hyviä, kannattaa, suosittelen, että ostatte. Sivasta ainakin löytyy ja varmaan näistä isommistakin kaupoista. Siva on yllättävän lähellä, jos näin voi sanoa. Mieto pepperoni. Ei taakenno. Ei taakenno. Satana. Satana, satana. Anteeksi, mun kiroilee ihan hirveästi näissä videoissa. Mä ajattelin, että mä teen ehkä ensi viikolla, en lupaa, mutta ensi viikolla teen jotain ruokaa ja otan siitä video, jos vaan ihmiset tykkää katsella niitä semmoista. Ja mitäs muutamassa sanoisin? Mulla on ideoita, että mä kirjoitin paperillekin ja sille moikka.